Nyt aloitamme Suomi 100 avaimenperän tekemisen makramee-tekniikalla. Leikkaa ensin 2 100 senttiä pitkää nyöriä. Älä venytä nyöriä leikatessasi, ettei niistä tule liian lyhyitä. Tämä nyöri purkautuu helposti. Sitä varten laita nyörin päihin teipin palat, eli repäse teippirullalta palaset. Ja paras tapa on se, että pyöräytät sen teipin tuon nyörin ympärille. Ja kaikkiin päihin laitetaan ne teipit. Ja tämän jälkeen, kun kaikki 4 päätä on teipattu, laitat sinisen ja valkoisen nyörin päät tasan ja pujotat renkaasta läpi. Näin. Ja aseta nyörit niin, että nämä lyhyemmät päät on 25 senttiä pitkät, eli 1/4 tästä koko nyörin mitasta. Näin. Ja sen jälkeen kiinnitä rengas ja nyörit teipillä pöytään. Näin. Nyt aloitetaan solmeilemaan avaimen perää makramee-tekniikalla ja tämä solmu on nimeltään tasosolmu. Katso vielä, että lyhyet nyörit on keskellä ja tarvittaessa voit tuonne avainrenkaan lähelle laittaa vielä toisen teipin, että nyörit pysyvät paikallaan, koska siellä ei ole mitään solmua. Ja lähdetään täältä vasemmalta puolelta eli valkoisella nyörillä. Laita lenkki tähän keskinyörien päälle. Nosta keskinyörejä vähän ilmaan ja laita oikeanpuolinen nyöri valkoisen päälle ja pujota sen jälkeen se täältä risteyksestä eli tämän risteyksen alta ja lenkistä ylös. Ja sen jälkeen kiristä. Pidä samalla näistä keskinyöreistä kiinni, kun kiristät solmun tuonne avainrenkaan juureen. Aseta taas keskinyörit siihen keskelle ja tee sama solmu vasemmalta lenkki. Oikea puoli nyörin yli ja risteyksen alta ja pujotat lenkistä ulos ja kiristä. Jos kiristäminen tuntuu hankalalta, voit halutessasi laittaa nämä keskinyörit pöytään teipillä kiinni. Ja uudestaan vasemmalta lenkki, oikea puoli nyörin päälle ja risteyksen alta lenkistä ylös ja kiristä. Ja uudestaan sama solmu jatkuu. Tämä on nimeltään tasosolmu. Ja kun teet näitä solmuja monta peräkkäin, huomaat, että se valmis osa alkaa kiertyä oikealle. Ja sitten kun niin tapahtuu, niin sitten annat nyörien pyörähtää niin, että ne vaihtavat paikkaa. Ja nämä keskinyöritkin silloin vähän pyörähtää, jolloin voit, jos sinulla on teippi, niin irrottaa sen teipin ja laittaa uudestaan kiinni, kun nyörit ovat pyörähtäneet. Jatka solmun tekemistä vasemmalta ja kiristä. Ja aina samalta puolelta. Välillä voit työntää sitä valmista osaa tuonne avainrengasta kohti, jolloin siitä valmiista avaimen perästä tulee vähän tiiviimpi. Ja jatka niin kauan, kunnes nyörit ovat noin 10 senttimetriä pitkät. Näin. Ja nyt se taas pyörähtää, jolloin avataan tuo teippi. Ja jatketaan edelleen vasemmalta puolelta. Nyt tämä avaimen perä alkaa olla riittävän pitkä, eli nämä nyörit ovat näin lyhyet,
on noin 10 senttiä jäljellä. Kokeillaan, että saako yhden solmun vielä tehtyä. Noin. Ja sitten irrotetaan teipit pöydästä. Ja nyt täytyy vielä päätellä, ettei solmut lähde aukeamaan. Valitse yksi näistä nyöreistä, vaikka se mikä on kaikkein pisin, ja ota muut käden sisälle. Ja laita se yksi nyöri lenkiksi muiden päälle ja pujota sen pää alakautta tuolta silmukasta läpi. Ja sitten kiristät sen oikein tiukkaan. Näin. Ja nyt avaimen perä on valmis muuten, mutta nämä päät täytyy vielä viimeistellä. Eli leikkaa kaikki päät saksilla yhtä pitkiksi. Jätä siihen ainakin 5 senttiä tyhjää tilaa ja napsautat poikki. Ja tämän jälkeen nämä nyörien päät täytyy sulattaa, koska muuten ne lähtee purkaantumaan. Tee se aina aikuisen kanssa yhdessä. Eli tämmöisellä sytyttimellä voit vähän lämmittää sitä nyörin päätä ja sitten varovasti painat sormilla niin, että siitä tulee tommonen tiivis. Tämä materiaali on polyesteriä ja se on vähän niin kuin muovia, eli se sulaa lämmön vaikutuksesta. Mutta varo, et polta sormiasi etkä itseäsi. Ja vielä viimeinen. Noin. Siinä. Nyt avaimen peräsi on valmis.